Vuokraturvan hallituksen puheenjohtaja Timo Metsola. Kuinka vuokralaisten vaatimustaso vuokra-asuntojen suhteen on vuokraturvan kokemuksen mukaan muuttunut vuosien mittaan? Mä oon itse ollut alalla 90-luvulta saakka ja täytyy sanoa, että vuokralaisten vaatimustaso on kyllä noussut huimasti. Mutta onneksi samaa hengenvetoa voi sanoa, että kyllä on vuokra-asuntojenkin taso sitten noussut. Eli 90-luvulla vuokrattiin vielä semmoisia asuntoja, joissa ei ollut omaa suihkua, olipa jossain niin kuin käytävävessatkin Helsingin kantakaupungin alueella ja hyvin vaatimattomia omakotitaloja ja tavallaan vuokralaiset oli tyytyväisiä, kun he ylipäänsä jonkun asunnon sai. Nykyään vuokralaiset on vaativampia, niin kuin me suomalaiset ylipäänsäkin asumiselta halutaan laatua, ei välttämättä mitään luksusta, mutta pitää olla puhdasta ja siistiä ja toimivaa ja jossain määrin usein nykyaikaistakin, jotta se sitten vuokralaista miellyttää. Ja nyt kysymys ei ole siitä, etteikö sitten niin kuin vanhanaikaiseen tai vaatimattomampaan saisi myöskin vuokralaista. Tästä tulee se sama kysymys vastaan kuin monessa muussakin asiassa, että sitten jos tavoitellaan niitä kaikkein parhaimpia, varmimpia, maksukykyisimpiä vuokralaisia, niin on se tavallaan luonnollista, että nämä on sitten myöskin niitä kaikkein vaativimpia vuokralaisia. Eli jos haluaa oikein huippuvuokralaiset, niin kyllä heillä sitten on niitä vaatimuksiakin ja täytyy niin kuin lähteä siitä, että asunto laittaa hyvään kuntoon. Kokonaan oma ryhmänsä on sitten nämä niin sanotut romantikot, että voi olla semmoinen vanha viehittävä villa, jossa on niin kuin paljon tämmöisiä puutteita verrattuna nykyajan uudisrakentamiseen, mutta se tuntuu kivalta ja kodikkaalta ja on sitten niin kuin muita arvoja. Tämä on yksi syy siihen, että vastaavasti kuitenkin sitten taas esimerkiksi tietyt puukaupunginosat on erittäin suosittuja ja suosio vaan kasvaa, vaikka talvella pitää vähän villasukkia jalassa pitääkin. Vuokraturvan hallituksen puheenjohtaja Timo Metsola, kiitos vastauksesta. Lisää tietoa asuntojen vuokrauksesta osoitteessa vuokraturva.fi.